Joo, tässä taas. Tässä oli hiljattain yksi mielenkiintoinen tutkimus sinänsä, että miten suomalaiset näkee Venäjän tässä vaiheessa. Tässähän oli, että 55% siinä yli 65-vuotiaista pitää Venäjää suurena tai melko suurena uhkana, kun tällainen nuorten keskuudessa 18-24-vuotiaiden keskuudessa se on 28%. Eli sukupolvien näkemykset on vähän eroa vähän Venäjästä tässä vaiheessa. Tosin tässä on hieman sellaistakin juttu, että osa ihmisistä näkee, niin kuin, no, näyttää ainakin siltä, että Venäjän kansa on, niin kuin, no, aika normaalisti ihmiset näkee sen. Mutta huolissaan ollaan etupäässä Venäjän johdosta. Ja oikeasti siitä kannattaakin olla huolissaan. Meidän tässä vähän miettimään, miten tämä nuoriso näkee tällä tavalla asiaa, mutta nuoret ikäluokat on pienempiä, joten niiden vaikutusvalta ei ole niin suuri sinänsä. Kai tälleenkin voisi ajatella. Mutta tämä kuva, joka Venäjästä on tullut, ei ole niin kuin ainakaan minullakaan kovin hyvä tässä vaiheessa. No, mutta ehkä tässä on se näkemys, koska ihmiset, nuoret ehkä tapailee enemmän niin kuin ulkomailta tulevia, Venäjältä tulevia ihmisiä. Ja niin kuin sanoin, ne on aika normaaleja ihmisiä sinänsä, ja siinä ei ole mitään ongelmaa. Näillä vanhemmilla ihmisillä, no, muistaa yleensä sen Neuvostoliiton ja siitä tulevat sotkut. Ja mäkin olen jonkin verran lukenut, mitä Neuvostoliitossa tapahtuu ja mitä nyky-Venäjällä tapahtuu. Niin totta hemmetissä mä oon aika huolissani, mitä siinä on tekeillä. Kun tässä on se aineistossa kuulemma vedenjakaja on se 45-vuotiaiden kohdalla, joka kun on käynyt peruskoulun yläluokat Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen ja sitä vanhemmat oppikoulun, kansakoulu ja, tai peruskoulu, kun Neuvostoliitto oli voimissaan, että tästä tulee aika vahvat niin kuin näkemykset siinä vaiheessa. Ja niin kuin nuoriso ei sitten näe Venäjää ehkä ihan sellaisena uhkana. Tässä vaiheessa mä rupean miettimään, että niin, katsotaanko me samoja uutisia sinänsä? No, luultavasti ei. No, Venäjä tällä hetkellä, no, siellä on hallinto, joka tappaa ja pistää vankilaa opposition edustajia, pyrkii vaientamaan mahdolliset mielenosoitukset ja kansanliikkeet ihan alkuunsa. Ja laittaa propagandalla ne ulkomaiset agenteiksi ja näyttää siltä, että Venäjää piiritetään tässä vaiheessa. Ja ihannoi Neuvostoliittoa. Näyttävästi toiminut, kun osa kansastakin on iso osa sellainen, että pitää Neuvostoliiton järjestelmää parempana kuin, no, mikä nyt on. Joo, eli tämähän on hauska tilanne tässä vaiheessa. Itse asiassa aika karmea. Ja tämä on kai nyt hieman näkyy tässä Suomessakin tietyllä tavalla. Ehkä tietynlainen kuva, vanhempi sukupolvi pelkää Neuvostoliiton tuomaa uhkaa. Uusi näkee, että se on kaatunut. Mutta niin kuin sanoin, Neuvostoliitto kaipailee Venäjän nykyjohtokin. Ja siellä on laitettu propagandalle kansallekin, että hei, Neuvostoliitto olisi kiva juttu, palataan siihen suureen ja mahtavaa, sinne ollaan imperiumia ja muita vastaavaa. Koska se on ainoa ehkä, mitä sillä on tarjota kansalle, muuttamatta järjestelmää, mutta silloin se nykyinen eliitti lentäisi pihalle. Ottaa huomioon, miten paljon ne on pöllinyt kansanrahoja ja sotkenut koko järjestelmää. Niin en ole siitä yllättynyt yhtä. Joten ne palaa siihen myyttiseen menneisyyteen, jolloin kaikki oli paremmin. Miljoonia kuolluita, totalitaarinen järjestelmä, joka esti kaikkia, mutta hei, oltiin suurvalta. Sitä kaipaillaan. Ja se on pienille naapureille pikkusen huolestuttava juttu. Sehän on sanota, mitä se oli, Venäjän pelko on viisauden alku. Ja nyt Suomessa ei ehkä tuntuu, että nuori sukupolvi ei pelkää Venäjää niin paljon. Ehkä pitäisi. Ja ehkä pitäisi olla aika huolissaan, mitä siellä tulee tapahtumaan. No, katsotaan, miten seuraava vuosi tuo. Voi olla, että no, sitä ruvetaan pelkäämään taas. Ja ehkä pitäisi vähän varustautua. Tässä kaikki. Jatko.